6. Uusi. Čitati i pisati. Lukea ja kirjoittaa. Ja čitam. Minä luen. Ja čitam jedno slovo. Minä luen yhden kirjaimen. Ja čitam jednu riječ. Minä luen yhden sanan. Ja čitam jednu rečenicu. Minä luen yhden lauseen. Ja čitam jedno pismo. Minä luen yhden kirjeen. Ja čitam jednu knjigu. Minä luen kirjaa. Ja čitam. Minä luen. Ti čitaš. Sinä luet. On čita. Hän lukee. Ja pišem. Minä kirjoitan. Ja pišem jedno slovo. Minä kirjoitan yhden kirjaimen. Ja pišem jednu riječ. Minä kirjoitan yhden sanan. Ja pišem jednu rečenicu. Minä kirjoitan yhden lauseen. Ja pišem jedno pismo. Minä kirjoitan yhden kirjeen. Ja pišem jednu knjigu. Minä kirjoitan yhden kirjan. Ja pišem. Minä kirjoitan. Ti pišeš. Sinä kirjoitat. On piše. Hän kirjoittaa.